so he just like got a fucking rabies or something. Tarvii joku kyytiä. Minä tarvitsen kyytiä. Ku pätkäi kyytiin. Petti tuli vittu ulos sieltä. Ei ku pätkäi kyytiin, mä olin töissä. Ei jumalauta. Täällä on joku mellakka. Tulee. Tulta munille. Saatana pentti. Kaikkea kivaa tehdä on, mitä kielletään. Pienen pojan elämä. Voi saatana! Älä tee tästä niin vitu vaikeeta! Kuka? No sinä vittu antaudu, miksi tästä pitää tehdä... No ei tietenkään antaudu, minkä takia antautuisin? Mitäs vittua täällä tapahtuu? Pentti, täällä puhutaan englantia. Why the fuck you speak English? You want to fucking die? Yeah, Pentti is not really like acceptable against, you know. Against anyone. Yeah, yeah. Let's just say Pentti is a dick. No, Pentti don't. Moro Joni. Olisiko pikku keikkaa? Mennä vähän sivuun ja kaikki kuuluu. Auto sivuun, ajokortti ja rekisteri uteen. Ei mulla oo sellasia, ei kortilla aje. No se on kyllä totta, jatkakaa. No niin. Hei Pentti, kato tätä. No niin. Hyvää työtä, eikä jäänyt edes todistajia. Paitsi Dimitri. Sä tiedät mitä tehdään. Dimitri, ei mitään henkilökohtaista. Täydellinen keikka. Mitäs vittua täällä tapahtuu? Täällä tehdään huumeita. Mitäs täällä tapahtuu? Saanko mä maistiaisen? Hefe. Onko sulla taseri? Ei. Tuo vartijalla. Senkö mä oon taseras äsken? Nyt jubalis TV! Nyt saat pamppua. No niin, tykkäätkös? Oi vittu. Kuka veti mun kokaiinit? Dimitri perkele. Nyt tulee pamppua. Mä raiskaan sut. No niin, Sergei, ulos sieltä. Tulepas tänne, walk the plank niin sanotusti. Se on nyt mentävää. Tupakin vedät vielä vai? Haisee kannabikselta. Narkkari!
kun se kuoli? Ammu. Vielä. Ei se kuollu. Onko varmaa? Se kello. Joko se on kuollu? Nyt se uppas. Kuten ennenkään, niin tälläkään kertaa ei jätetä todistajia. No niin, hyvää työtä. Paina maus 1. Ui saatan, siellä lähtikin kovaa. Ui perkele, Joni, oot se kunnossa. No ei todistajia tälläkään kertaa. Ui saatana. No niin, pitääkö sitä turpiin? Kyllä sulla on valtaa penkki täällä servulla. Sanoit, että pitääkää turpaa, niin tulee. Hyvä pojat. No niin, virka-auto. Joo. Mennään kaupunkiin. Se on vasemmalla. Tiedän. Ui saatana. Saatte luvan. Pentti, nyt me löydettiin keskisen Esan olinpaikkaa. Mä menen sisään. No niin. Jarmo, liity seuraa. Tai iso huumekeissi. Tämä selvittää. Mihin Pentti jäi? Mä menen toisella hissillä. No kun se menee väärään kerrokseen. Oi saatana. Poliisista päivää. Mutta tämähän on oikea kerros. Hei, Pentti. Tänään. Hei, mä näin ton. Älä, sovitaanko niin, että älä? Sä tapoit Pentin. Keskinen sä kuolet, sä tapoit Pentin, jumalauta. Nyt tulee luotia. Yes. No worry. Ai saatana. Hän otti ison pyssyn. Mene. Hyvä. Jarmo, Pertti, me tehdään tämä. Together. Hyvästi kaikki katsojat. Tähän loppui video.